Ai mitä? Mitä oli? Et kuka heitteli pulloja? Minkä takia te kysytte täällä? Ei täällä ole ketään heittänyt mitään pulloja. Yhtä vaan ainakin naamainen meille. Mutta jos toinen täällä on joku Tursteinar tokki päällä ja kuvaa. Tiedätkö mikä on Tursteinari hyvä ihminen? Oikeesti, tiedätkö sä? Mistä sä puhut? Mä oon puhunut, että Tursteinar on kielletty Saksassa. Ei herra jumala, kun se tehtaat on Saksas hyvä ihminen. Kui helvetin hassu sä oot. Anteeksi. Ehkä olisi hyvä olla täällä kanssa. Tursteinarin tehtaat. Se on vaatemerkki hyvä ihminen. Ja se ei edusta yhtään mitään. Ei todellakaan. Sattumalta vaan natsit käyttää. Niin. Natsit? Väitätkö sä mua natsiksi vai? Häh? Miten sä teet musta natsi, jos saa luvan kysyä? Lähtekää pois täältä, me ollaan pyydetty jo monta kertaa. Ei me lähdetä, tää on yleinen kahvila. Et sä voi pyytää mua poistumaan. No miksi et sä lähde? Mä löin sua käteen, koska sä kuvasit mua. Mun puhelin meni rikki. Joo. Onko sun puhelin rikki? Kuvaat koko ajan. Niin kuvaan, totta kai mä kuvaan, koska sä kuvasit mua. Vuoroin vieressä, sä oot niin kaunis, niin mä tykkään susta. Siksi mä kuvaan sua. No se on kiva. Etkä oo ainut, ketä ajattelee, että mä oon rumaa, mutta ei se haittaa. Mä en tajua, miksi te haluatte olla täällä. No miksei me saatais olla täällä? Kerro mulle se. Miksi te haluaisitte olla sunnuntai Helsingissä? Anteeksi. No. Voi valita asiakkaat vai? No mut missä se myyjä on, ketä sanoisit, että ei me saada tulla? Äsken se myy meille kahvia, pullaa, sämpylää. Ja nyt te päätätte, että me ei voida enää juoda kahvia, pullaa ja sämpylää. Mä olin lähdössä. Niin, mutta näyttää siltä, että... Ei me ollut mihinkään lähdössä. Mä pyysin ne tänne, kun te olitte täällä kaikki. Totta kai. Minkä takia te ette lähdette pois nyt? Miksi meidän pitäisi lähteä pois? Aina mulla perustelu siihen, niin mä voin lähteä. Kato, me kaikki, te ette ole tervetullut tänne. Me halutaan Ai, tekö olette nyt suvaitsevaisia?